tilanteesta, onko kuva matkailusta toimialalta Nuorison alueella, että tämä luontokuvamatkailu on aika kasvava juttu täällä meidän Kuusamokin alueella ja meillä on paljon kuvattavia kohteita ja tästä me nyt saamme sitten valtuutettuna valtuustolle hyvää informaatiopaketti, missä mennään ja mitkä on ne tulevaisuudet. Olipa hyvä. Joo, kiitos. Kiitos. Puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Mulla on nyt aikaa tässä kaiketi niin paljon, kun mä saan puhua. Yli 2 minuuttia. Näytän teille setin kuvia, jonka jälkeen tulee kuivaa niin kuin tekstitiedosto. Toivon, että otatte kantaa. Tästä tulee ihan hyviä ehdotuksia ja huono ehdotuksia mun mielestä. Ja varmasti osa metsästäjistä. Mä en ole metsästyksen vastustaja missään, missä ei tykkää tässä kaikesta. Mutta me tarvitaan eläviä kanaliittoja myös täällä. Okei. Meidän lyhyesti salama iskua, että me aina kuuluu. Kerran metsästäjä, eli olen vuonna 90-luvun Kuusamon ensimmäisen kerran Hannu Hautala ja Seppo Seikin ideoimaan maratonia. Ja saman tien oli ikään kuin oli jonkin verran niin kuin rakkautta ensisilmäyksellä Kuusamon luontoa. Ja kävin täällä enemmän ja vähemmän vuoteen 2003, jolloin muutin tänne. Vaimoni kuskasin ensimmäisen vuoden tammikuussa 2003, itse tulin perässä maaliskuussa 2003, eli noin 14 vuotta sitten. Entinen K-kauppias, tulin downshiftaamaan tänne ja se alkoi nyt tässä, eli tuli lintuoppaaksi ja sehän meni ihan pähemmätti, eli anteeksi kirosanaa. Linnut ei mua niin alkuvaiheessa ihan 6-0 joka suuntaan, eli tässä riekko pomppi mun päällä. Mutta turistit oli jotka otti kuvia, tämä on muuten Antti Peonan kuva, tämä ei ole kaikki muuta omia. Nostin kelkan ja ensimmäinen ajoviikko, niin tässä oli ulos. Metsin syvän lumeen meni ja kaivoin 2,5 tuntia. Sen jälkeen olen oppinut ajamaan enemmän ja vähemmän. Tämän linnun varmaan kaikki tuntee, tai jokaiselle täällä vieraalle linnunharrastajalle ja turistille kuvailla, niin äärimmäisen tärkeä laji. Ja varmaan kaikilla on paikka, mistä se voi kuvata. Tämä laji aiheuttaa aina keskustelua, varsinkin nykyään kakkii tuolla Nissijärvellä ja niin poispäin. Se on meille ehkä helpo laji näyttää ja kuvauttaa ulkolaisille asiakkaille. Olen tämän yhden keikan japanlaisen kaverin kanssa kahden vuoden aikana niin 32 vuotta, kun kuvattiin painelaulajat. Hän on kirja siitä, missä on noin 40 sivua Kuusamosta käsittelevää joutsin tietoutta ja kuvia myytävänä tuolla Hannun keskuksessa. Siinä on murheenkryyni riekko, mikä tulee meiltä todennäköisesti katoamaan kokonaan ajan kanssa, ehkä menee muutama 10 vuosi, mutta sillä menee lujasti alamäkeen. Sitten kun taidot karttui, niin pääsin toissa vuonna kolmannen kerran opastamaan BBC:n kuvausryhmään ja meillähän Lapin pellot on äärimmäisen tärkeä kuvaajille ja parhaimmillaan käyttäytyy tällä lailla. Täällä on sellainen ohjelma kuin Naamis Naisvärä, tämä rouva sai sen pöllyn tuohon noin 2 metriin. Mä olin itse tässä sivussa kuvaamassa ja kai siinäkin joku viljelijä sen ohjelman nähnyt Englannissa. Tässä kuvataan samaista lajia, parhaimmillaan 27 kuvaajaa paikan päällä. Valitettavasti ei ollut kaikki niin asiakkaita, mulla oli vain 5 tai 6. Mutta vettää ihmisiä ihan kuin pesusieni vettä. No niin, tässä on tietysti kaikkien havittelemaan, matkailukuntien havittelemaan kansallisuus kiinalaiset. Niitä on käynyt nyt täällä 3-4 vuotta, muutaman kymmenen opastanut niitä. Kielimuuri on aikamoinen ongelma, siihen löytyy nykyään tästä applikaatiota, millä voidaan kääntää kieltä ihan online ja kännykällä älypuhelimella. Tässä on kyseinen joutsenkuva ja sitten on Suomen tunnetu joutsenkuva, hän on Hautala eikä Yoshiki Fukuro Tani, tämän kaverin nimi. Hänen perusruoka oli kajussa, muuten hän oli yötä aina kajussa. Itse olin, en aina joka ajan mukana, niin oli 3 pulloa karvoolutta ja noita lihapullia. Musta mikä yhtiö lihapulla oli. Ja sitten tässä on ehkä maailman tunnetuin kuukkelipaikka, eli se valtavarainen parkkipaikka. Se on takuu varmaan 11 kuukautta vuodessa, ja tällaisen lajia me tarvitaan aina. Asiakkaat saa varmasti kuvan, ja niin kuin näette, aika varmasti tulee. Siinä toimii kännykät ja muut kamerat hyvin. Okei. Oi, anteeksi vielä on yksi. Yksi oli tässä luontokuvauskurssilla, jossa on vedetty Kuusamo-opiston kanssa ensimmäiset kurssit Hanusen Paavon kanssa. Siitä lähtien on varmaan 50 kurssia vuodessa ja koska tällä hetkellä on parisataa ihmistä kurssitettu. Tässä ollaan Juhtivaaran maankotka oli menossa 2-3 vuotta sitten. Tässä on Halvi Mahrolin koju. Yksi sunnuntaiaamu, niin kun
nukuttiin vielä, niin tuli tilhiä pihaan, niin minä käsin äkkiä meidän lakanan tuosta sängystä ja pirkko pyörittiin ympäri. Ja tehtiin itälaiselle kaverille tämmöinen, kun edessä on tilhiä, mitä kuvataan 5 metristä. Tässä on meidän uusin, ehkä meidän suurin matkailuvaltti jatkossa, on sääksikuvauspaikka. Se on Heskasten, eli Jyrin ja Mirjamin paikka tuolla Tampsakylässä Multiperässä. Ja Suomessa on ainoastaan toinen paikka, mikä on toiminut 15-20 vuotta, Karhu. Korjaan tuo sääksisäätiön paikka tuolla Pohtiolammella. Se on myydään yhden yön aikana aina loppuun ne paikat, parhaillaan. Tammikuussa alkaa nettipyynti, jos on loppu, niin alta 10 tuntia. Täällä on 8 kuvauspaikat tällä hetkellä, isot kojut ja ilmiikku, mistä näkee ulos. Parhaimmillaan saattaa iskeä 25 kertaa sääksi tuon 10-20 metrin päähän, ja turisti on innoissaan. Sitten on tietysti paljon keskustelua aiheuttaneet karhupaikat. Jos mä olen oikein ymmärtänyt, niin jokaisella karhupaikalla on tänä vuonna ollut ihan huippuvuosi kuusumalaisilla. Meillä on 3 paikkaa näitä. Tämä on karhutuva paikka sieltä Tämsen kylästä. Siinä on jenkkikuvaaja. Ollaan metsopaikalla tammikuun korja toukokuun puolissa välissä. Sitten meni ympäri. Takaisin mennään tänne paperin puolelle. Joo, eli tämä lukee, mä rupean tuossa niin toistaa koko sanoja. Eli kaikkinensa luontokuvaa on, niin se on räjähtänyt käsiin viimeisen 5-6 vuoden aikana Suomessa. Eli teilläkin on varmaan kaikilla ainakin yksi kamera, eli älykamera mukana ja lykännykkä. Monella on 2 kameraa. Ja mikä oleellisinta on tänä päivänä, niin kuvat lähtee. Kuvat lähtee niin kuvauspäivänä illalla viimeistään, ja monesta kamerasta lähtee sillä hetkellä, jos kuva on otettu. Se on aina voittaa, joka ensimmäisenä niin näyttää sen hienon kuvan. Jokainen tämmöinen kuva, mikä lähtee sen sosiaaliseen mediaan ja someen, niin se on meidän ilmainen mainosta. Se, kun me ymmärrettäisiin kaikki, että me alettaisiin levittämään meidän kaikkia kuvia, ne voivat ihan tavallisia kuvia, päivittäisiä kuvia meidän maisemista. Ja hyvä luontokuva on paras markkinointiväline hinta-laatu-suhteella mitattuna. Tähän pitää kertoa esimerkki. Suomessa avattiin ensimmäiset lintumatkailumessut Viikissä, Birdland Finland Parinen pystyy, ja laitoin 35 euron mainoksen Facebookiin, ja sen näki 37 000 ihmistä 2 viikossa, joista vajaa 100 sen jako, ja 1100 klikkausta kotisivuille. Siis 30 euroa, 35 euroa. Toki se vaatii hyvän kuvan siihen. Ja tässä oikeastaan on käsiäänestys, kuinka moni teistä on Facebookissa. Aha. Keski-ikäistä selvästi hyvä. Entä kuinka moni on Instagramissa? No niin, sit ollaan täältä 10:ssä jo. Kuinka moni tietää, mikä on hashtag? Puolet. Tässäkään on tuttu itsellesi kyllä. Eli semmoisia mä kävin katsomassa tuossa viime viikolla, kun tätä luonnostelin tätä ohjelmaa, niin meillä on semmoinen hashtag, joka tästä erittäin romanttisesti tuttu. Hashtag Mökkiä Kuusamo, Visit Kuusamo. Sitä kaikki levittäisi, sehän on itse asiassa, se on hakusana. Siis se on paljon tehokkaampi, kun Googlesta haetaan jotain. Ihmiset hakee hashtagilla tänä päivänä, mitä ne haluaa nähdä ja kokea. Tuossa ylimmäisenä lukee vielä meidän tämän vuoden ehdoton vetonolla, ehkä enemmän bongarille kuin kuvaille. Täällä oli semmoinen liittyy kuin Paksu Jalko. Tuossa Kantokylässä sen on arvioitu, että sen näki 1000, eli Timo Törmänen itse arvioi laskijoissa, se oli vähän yli 800 ihmisessä. Ja jos vaikka ne kaikki ostaa yhden pullan täältä ja vaikka sitten kahvin, niin on se 5 euroa, niin se on 5000 euroa tulee siitä jo. Bensat ynnä muuta. Sitä käytiin ulkomailta asti kasvamisen varta vastenkin. Sitten mikä on tässä, meidän sidosryhmiä. Tässä ei välttämättä ole kaikkia, mutta siinä on mun tärkein sidosryhmä on eli yhteistyökumppani Finnature Jari Peltomäki, missä nykyään on hänen kihlottunsa Kaisa Korhonen toimitusjohtajana ja Arctic Media, että Lasse Rautiaisen puolellakin. Itse en huolestuttaa, että siitä kuusumalaisyrityksiä yhtään varsinaisesti isoja yrityksiä tekisi tätä niin kuin ihan ympäri vuoden. Meillä on karhumatkailuyrittäjiä, nyt on 3, ja muutamia yksittäisiä mökkiyrittäjiä, kenen kanssa tehdään yhteistyötä ja maanomistajia. Tuohon pitäisi saada lisää toimijoita. En tiedä, minkälaisia työkaluja me saadaan, siis voidaan katsoa loppuvaiheessa. Nyt on Oulun kansallispuisto täytti 60 vuotta. Siellä on ensimmäinen, että meillä on oikein kunnon
kunnon tuota, sosiaalisen median koulutus oli meille oli oikein niin mieltä avaava, että tota, siellä satsataan kunnolla nyt. Puistoa laajennetaan, tulee tänne 4 puistoa, eli ollaan tietysti ja Hossa ja Syöte ja Viisi Tunturi. Sitten on semmoinen FinAvia, eli sehän on tietysti, se voi olla ehkä Finnarikin voisi laittaa siihen, niin tota, Peltomäen Jarin firma on tuonut Kuusamoon 20 vuoden aikana noin 10 000 matkailijaa. No niitä valkoisia pikkupusseja, varmaan ennäkseni näkyy touko, kesä, heinäkuussa, nyt on paljon täällä. Parhaimmilla hotellissa oli 9 bussia, niin se oli 72 kuvaajaa kautta pommaria. Ja FinAvia on tuossa sen takia tosiaan, että montako konetta tämä porukka täyttää. Mun oma arvio on, että kuvaajia täyttää, niin täyttää että pikku rovalikoneita, niin ehkä 5-6. Eli ne on melkein viikon lennon. Että on meille liikaa, että koneet on tullut vielä, jokainen matkustaja on tärkeä. Majoitusliikkeet on tärkeää meille tietysti sen tiedä, että yhdessä hotellimajoituksessa on ollut pelkkiä kuvaajia vajaa 700 tämän vuoden aikana. Kaikki voi arvota, mitä se voisi olla. Tapahtumia tuossa lopussa on SM-lintumaraton, Uusimman Metsäfoti ja Olkasymposiumi, nehän vetää tänne ihmisiä. Se vaan tässä on tietysti se, että meillä on ehkä siinäkin ongelma, että meillä ei ole tekijöitä, että kaikessa tämmöisessä vapaaehtoishommassa niin tarvitsisi lisää voimia. Rukan suuntaan on lähtenyt, voisi sanoa, että ihan vuoden kahden aikana tullut kyselyitä sieltä. Ja mä olen itse lähes ympäri vuoden työllistän yhden kaverin huoltohommissa ja Jarmo Mannin ammattikuva on tämmöinen tuura, mikä vetää 10 keikkoja mulle. Jyrkkikin vaan opettaa, kun mä lähdet sitten opastamaan aina kyseisesti. Sitten, niin kaikki pääsee mukaan, mutta kysyttiin tuossa kahvipaikalla, että tuotteet tuolla lajia kautta kohteita, eli kuinka monella on pikkulinturuokinta mökillä tai pihalla tällä hetkellä? Kymmenkunta. Käykö siellä kuukkeli? Joo. Kursuutus kuukkeli tuossa, se on äärimmäisen haluttu laji tosiaan. Sitten siinä kolmella rivillä on telkkä, kuikka, uitolo. Nämä kaksi ensin mainittua, niin esimerkiksi telkän soi, niin se on äärimmäisen kiinnostava kuvaisi. Veikkaan, että jokaisen mökin rannassa on telkän pettämissä ja soitetaan 2-4 viikkoa. Sitten on se lauliotsen, kurki metsäani, sitten on teeri. Onko mitään tietoa, Jyrki ei saa vastata, paljonko maksaisi tämmöisen teerikoiden vuokraus 3 tuntia, kun tulee kotimainen ja ulkomainen turisti? Oliko Timo olisi valmis maksamaan teerikoista? Teille tulee siihen 10 minuutin päähän. Kaksi-kolme tyyppiä. Pääsitkö mä kuvaamaan tikkumista niitä? Sä pääsit tänne sillä tavalla saman tien. Ei ole Ei ole neitä noita yhdessä. En takaa valmista se, ettei joku juttu. Okei, onko muita arvioita? 100-200. 200 on hyvä hinta. 130 on tällä hetkellä se, mikä meikäläinen velottaa. Jos löytyy yhteistyökumppaneita, niin kiinnokkaasti vain kättä pystyy, niin tehdään diiliä. Tuolla kertoissa on käypä tapa, siitä maksetaan 30-50 laista riippuen niin sille kojupaikan mahdollista, jos siellä on hänen kojuttaa. Maa ja merikotka on sitten vähän vaikeampi laji, ja se vaatii tietysti mahdollista lupia, ja vaatii eläinlääkärihommia, mutta se vaatii niin enemmän seurantaa, se on vähän hänen vaatilupia hommasta. Pöllöstä tikas äsken mainitsin Lapin pöllön. Hirvi, jänis, piisami on äärimmäisen haluttu, ne on 10 molottaa siinä sulareella, laitetaan autolla viereen. Karhu, ahma, aiheuttaa keskustelua, mutta niitä kuvataan paljon tuolla mallan ääressä. Suomessa on yksi takkuvarma ahmapaikka, se on Lieksassa. Siellä käy männistien määrin satoja, se perätyy 1200 kävijää vuodessa. Revon tulee tähtitavasta yötönyö, kaamostykky jää. Sitten tulee tämä viimeinen rivi, äänet, pimeys, hiljaisuus ja ehkä annen kaikille vaan puun halaukseen. Se on ihan totta. Ihmiset haluaa mennä metsään kävelemään. Ne haluaa hiljentyä ja olla siellä. Ja
kaikkea muuta olen näistä ikään kuin kuvannut, paitsi että puun halosta. Voi tulla mukaan. Siinä on meidän kansallispuistot, eli tai anteeksi, Oulun kiittäjyys tulee Ristituntori Syötehossa Korolomaan. Ja maisemapaikkahan meillä on kymmeniä, eli tämmöinen maisemapaikka kuvausopas, niin se ei välttämättä niin vaativaa, mutta noiden ehkä laadukkaiden lintujen kuvaaminen, mutta oikea-aikaisuus, kelit, auringon nousu, kuun nousu. Kuu muuten nousee 15-52, mutta se meni kai pilveä, että se ei tule meille tämä superkuun näkymän tänään. Ja joo, mitä me pitäisi tehdä? Mä oon tämmöisen listan tähän kirjannut. Meneekö sä, että olet sihteeri muistitellisessa kaikki? Eli luontokuvausopas koulutus, ja sitähän on Kuusamo-opistolla tehnyt tavalla tai toisella. Ja sitten molemmat mun palveluissa olevat kaverit on käynyt sen koulutuksen. Ja siellä on jatkuvasti valokuvauslinjalaisia, joista valtaosa on luontokuvauspainotteista viimeiset 2-3 vuotta. Julkiset piilokuvat kaupungin maille tai valtion maille, niin Helsingissä ja Viikissä tällaisia, Jyrkihän on käynyt viimeksi, niin montako sellainen koju on, mistä pääsee kuvaamaan Viikissä? Eikä saa ilmoitteeksi mennä, että saadaan ikään tämmöinen leikkistä sanonta, se voi vakavassa, eli ensimmäinen piikki ilmoitteeksi, sen jälkeen ne jää koukkeen. Maisemakuvauslavoja, tämä on ymmärtääkseni etenemässä, eli tämä Kuusamo-opiston aikuiskoulutuskeskuksen tällainen esiselvyshanke, niin siellä on tavallaan jatkossa tulossa ainakin maisemakuvauslavoja toivon mukaan näitä kojujakin. Sitten on tämä opastajat kuvauspaikalle, se on tietysti näin matkailuyrittäjänä niin ihmettelen, miksei meillä näitä vielä. Ja olen saanut jo kaupunkilta vihreitä valoita, on kuullut, että on tulossa lopultakin nämä tervetuloa Kuusamon kylät. Ja olen aika otettu, että ei tule 15 vuotta, että mä olin täällä matkailuyrittäjänä. Onko Rukaan mennessä yksi sellainen niin aihe, onko sellainen hieno? Kiitos valtuustolta, mistä rahat tulee. Sitten on tämmöinen kojurakennuskoulutus on alkamassa myös tuolla Kuusamo-opistolla. Sitten me palataan someen. Some tukihenkilö matkailuyritykselle, eli kaikkien kädet ei noussut, mikä on hashtag ja niin poispäin. Niin meiltähän puuttuu semmoinen. Jos tulee joku ongelma niin mainonnasta, joka haluaa kehittää, niin siihen olisi hyvä satsata. Portailu luontokuvauskohteesta, eli kaikki mitä täällä on kuvattavissa, se on isompi hanke jo. Siihen liittyy yritys, sähköinen markkinointi. Ja mä en ihan tarkkaan tiedä, kuinka laajalle Rukalla toi wifi tällä hetkellä toimii, kuka toimii Rukalla. Saanko Anne kertoa? Mä sanoisin, että toimii, mutta en osaa ihan vastata, että millä alueella. Mä en tiedä, 4G on tosiaan. 4G on kyllä sekin olemassa, mutta se on ulkomailla ihan niin nykyaikaa. Että, meillä oli tämmöinen kouluttaja Kirsi Mikkola Rohmenoinen, niin hän kertoi, että tänä päivänä 77% hausta tehdään mobiililaitteilla. Ja mehän pelätään koko ajan, että on se meidän roaming-maasta ja muuta, jos olisi piti, niin aina löytyisi. Ja viime viikolla oli Hesarissa juttu siitä, tuossa on kisa kovenee, ja varmaan lukenut, että 3,5 vuotta Kiinalasta tulee Rovaniemelle. Ymmärtääks tänä talvena, vaan sen vuoden aikana se nyt Alitri-niminen firma. Ja jatkossa ehkä 50 000 per vuosi. Ja tässä lainaus sen alla. Ryhmä lähtee tulistelemaan laavulla, juomaan kuumaa mehua mukana usein ammattikuvaaja, joka auttaa matkustajakamerasta kanssa kuvaa tarvittaessa. Eli se on muutakin yritelmää, on Lapissa kehitellä. Ja oma tuntuma on, että siellä ollaan edellä tuossa markkinoinnissa. Ainakin Levi on ymmärtääkseni tässä reilun 10 vuoden ajan ottanut vähän kaulaa rukaan, niin ehkä on tehnyt jotain siellä oikein enemmän kuin täällä, vaan kun täällä tehnyt väärin, en tiedä. Sitten on tämä viimeinen mietittävä tuleville vuosille, niin aloitetaan keskustelua. Eli se äsken mainittu 130 euroa per koju kuvauspäivä, tai se on aamu itse asiassa TV:lle, kertaa 100 kuvailla. Itse kuvan tällä hetkellä TV:ä Palosaaren Jukan, eli Reijan pojan mailla Kuntijärven tiellä. Ja on käynyt uuden vuoden pitkän matkaa 2-300 kuvaajaa. Eli siinä liittyy aika isot rahat.
ammuttu teeri syödään vain kerran, hyvän ruokajuoma kerran. Kumpi elämästä haluta, että olisi euroja enemmän kuusumalla turvallisuus metsässä vai tämä oleminen tilanne tehdään oikeassa mittakaavassa? Tässä on se väli. Kiitos, Erika, on kysyttävää. No niin, muutamia kysymyksiä nyt saatiin kyllä aika kattava tietopaketti tästä meidän huoltokuvamatkailusta ja minäpä ylös tästä muutaman. Eli ensimmäinen valitettu Karpi. Niin, arvoisa puheenjohtaja, erittäin hyvä informaatio siitä, miten ihmisiä saa liikkeelle Kuusamoon tämmöinen. Me monesti ajatellaan, että se on niin käteliin. Muistan joskus aikanaan täällä valtuustossa, kun tässä valtuutettu aikanaan sanoi, että ne ei etää kuin kasvatussiin tänne, että ei kannata tuota kaupunkierroksen väkeä houkutella. Kyllä se asenne on siitä varmaan muuttunut tässä valtuustossa tiedon, että sitä arvostetaan. Mutta kysymys siitä, että nämä karhukuvaukset, niin kuinka te olette päässeet yhteisymmärrykseen poromisten kanssa tässä, kun siinä on heikosta kiistaa? Onko tämä herättänyt vielä kovasti tunteita? No mä itsehän käytän niin kuin ostan sen palvelun, että kyllähän se tietysti hinnalla varmaan vähän kyteä, että en ole ihan niin kuin, en ole ytimässä siinä myös. Toki oli yksi mainos tuonne Facebookiin, se oli vahingossa pantu tällainen niin kuin hakusana karhu, niin se tuli kyllä kuuden perjantai-illan. Todennäköisesti metsästä oli aika tiukkaa keskustelua mullekaan, mutta kyllä tykillä. Mutta on varmaan, niin kuin mä sanoin, että tämä herättää keskustelua. Sen verran vielä, että ottakaa valtuutettukin sitten tuo mikrofonin, kun puhuttaja menee tuonne nettiinkin tämän lähetystä. Riittää valtuutettu Kemppi. Puheenjohtaja, kiitokset Ollille mielenkiintoisesta esittelystä, informatiivisesta ja sitten astetta osittain humoristisempaa harvemmin tämän meidän salissa kuuluu. Mutta Lapin yliopiston alaisuudessa osittain sivuisetkin on jonkin verran tähän luontokuvausakatemiaan, mikä on täällä Kuusamon opistolla. Ja miten näet, että minkälainen vaikutus sillä on teidän luontokuvaajien kuvauskentälle ja sitten niin tämän puolen yrittäjätoimintaan Kuusamossa? Mitä vaikutuksia sillä on ollut, minkä tyyppisiä? Sitten tavallaan, miten luontokuvaus tunnustetaan meidän maakunnan alueella, että onko se missä vaiheessa menossa, että onko siellä tulossa jotain projekteja tai muuta, että onko tämä huomioitu maakunnan tasolla? Millä tavalla? Tähän jälkimmäiseen niin projekteja ei tarkoittaa, että hankkeita niin on tulossa kyllä. Erityisesti tämä esiselvityshanke, mikä on menossa Kuusamon opiston ja Sakin välityksellä, se on luontokuvaus- ja kalastusmatkailusta yhteishanke, sitten selvitään yrittäjien tarpeet ja toiveet. Ja nämä, ja mitä tulee se ensimmäiseen kysymykseen, niin luontokuvausakatemia, niin tehdään yhteistyötä Hamusen Paavolasta ja siirrystä opiston kanssa ja käytetään niitä koneita. Meillä on myös kurssissa, me teemme sellaisia kursseja, mitä pidetään siellä heidän tiloissa. Ja, ehkä siitä pikkasen siinä vaiheessa, kun se tuli se hanke, niin ne tuotteet eivät ole kyllä kaikki sellaisia, mitkä myyntiin tulee. Niin vanhana kauppiaana niin pitää olla monta tuotetta, sä näet sitten vuosien päästä, että mitkä kaksi vaikka kymmenestä lähtee käyntiin. Mutta äsken mainitut, jos mennään tuonne taaksepäin, niin tämähän lukee. Nämä kaikki, mä olen kaikki nämä itse kuvannut, nämä kaikki nyt ihan olemassa olevia tuotteita, mitä myydään, asiakkaat, mitä kiinnostaa se. Puheenjohtaja, mainitsin tuossa tämän Lapin yliopiston ja mehän tehdään Lapin yliopiston taiteen ja tiedekunnan kanssa tiivistetty yhteistyötä Kuusamon opistojen kanssa. Ja meillä käynnistyy ensi vuonna sitten tämmöinen soveltavan kuvataito- ja luontokuvauksen maisteriohjelma Lapin yliopiston taiteen ja tiedekunnan vastaamana. Ja täällä Kuusamossa koulutus, joka on ensimmäisen kerran varmaan missään muualla sitä ei ole koskaan tässä muodossa toteutettu, ei Suomessa eikä usko, että missään muuallakaan. Eli me yritetään tämän koulutuksen kautta nyt nostaa tietyllä tavalla myöskin ja etsiä uudenlaisia ratkaisuja, nostaa sitä hieman niin kuin eri näkökulmaa tätä koko tilannetta. Meillä on aika monipuolista koulutusta tänä päivänä. No niin, mulla on nyt tässä Ärkönen majava. Löydät Parvilan ja Murtojan jälkeen
Suomen metsäseurassa nyt tuota, kaksi vuotta ollut niin rauhoitettuna metsästyksessä. Ainakin viime tällä metsästyskaudella niin useita riehkutuksia on ollut edellisvuoteelle niin totaalinen niin vähentynyt. Nyt näyttää, että vähän rupeaa niin kuin lisääntymään. Miten näet, niin kuin, miten muualla alueella? No, itse olen nähnyt riekot on toukokuun lopun jälkeen, kun asiakkaiden kanssa käytiin katsomassa, siis harrastajien kanssa, niin en ole nähnyt 3-4 kertaa yksittäistä riekkoa. Se on hyvä, että se on osuus siitä, että kun silloin kanta on alhaalla, kun se riekolla menee kyllä niin huonosti, että se joku on tässä viisaltakin sanonut, että se tulee häviämään kyllä tämän ilmaston lämpenemisen ja lyhyemmän talven takia. Sehän on pitivalkoinen lintu tuossa ja että se on helppo saalis kanahaukalle. En näe sitä kovinkaan valosana ainakaan vielä, mutta ehkä siellä on valoa tunnelin päässä. Kiitos teille, teidän aluksi. No niin, kiitos tästä ja nyt tavallaan. Herra puheenjohtaja, ja uskon, että tämä ilmastonmuutos etenee nopeammin kuin riekko pystyy sopeutumaan. Nyt jo 2 kuukautta suunnilleen on riekko ollut ihan palautuminen ja se on varmasti helppo saada spetsistelle ja myöskin kepulle. Mutta se, mitä tuossa nyt ajattelin enemmän tämmöisen kevennyksenä, että kun arvioin sitä kojuhintaa 83-30, niin se kokemus niin omalta osalta viime talvella tietysti saanut valtavan hyvän mainoksen, niin ensi on Karjalaisen kautta niin valtakunnan uutisten loppukevennyksenä, niin sen jälkeen niin sanotaan 3-4 viikkoa sen jälkeen, niin olisi pystynyt ihan niillä töihin olemaan. Ja jos mulla ei sitä kojua ollut kyllä, mutta jos mulla olisi satasenkaan sitä käymistä perinnyt, niin kyllä mä yhden Japanin matkan olisin varmaan se 3 viikkoa aikana niin, pystynyt sillä rauhaa. Että tämä tietysti osoittaa sen, että silloin kun joku tämmöinen kiinnostava kohde on, ja Kuusamossa se on luonto ja tietysti ne eläimet. Kyllä nyt, että pystytään myöskin raakistelemaan. Niin, kiitos. Tästä tämä on kommentti. Sitten seuraavaksi Löytmo. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, kiitos hyvästä esityksestä. Semmoinen lyhyt ensin kommentti, että tuosta kuljetista Aasiasta matkailuvirrasta Lappiin, niin siinä 50 000 arvioidaan Lapin alueelle kokonaisuudessaan. Periaatteessa Kuusamosta löytyy yhden kunnan alueelta kaikki ne, mitä ne hakevat Lapista. Ja meillä on parempi infrastruktuuri ja meillä on paremmat edellytykset ympärivuotiseen matkailuun, että erityisen tärkeää on, että Kuusamo nyt lähtee tähän Lappin veneeseen ja meidän niin kuin perinteisen Lappin brändiin hyväksi käyttöön tässä, että pysytään tässä virrassa mukana. Ja tässä sinun listasta puuttuu yksi eläin, poro. Me katsotaan sitä itsestäänselvyytenä, suurin osa paikallista tai osa paikallista katsoo, että se on häiriötekijä, jos se sattuu kävelemään pihan lähellä tai olemaan kaupungissa tai jossakin tienvarressa. Se on ulkomaalaiselle matkailijalle yhtä suuri ihmetys kuin joku näistä muista mainitsemista eläimistä. Tai se voi alpeella verrata johonkin vuohipukkiin tai sitten Alaskaan ja tuonne mennä näkemään karhuja tai susia. Siellä hyvällä tuurilla näet vilaukselta karhuun. Ja Alaskassa niin, kaupungeissa niin on hirvet ja karhut kaupunkikeskustassa ja niistä otetaan kuvia, mutta karhuita sinä et näe keskustassa. Eli se, että se poro täällä hengailee mökkialueella tai tienvarsilla tai asutusalueella, niin se on yhtä suuri eksoottinen nähtävyys. Ja se on myös meidän Lappi-brändin vetovoimatekijä, ja ne molemmat mahtuu tänne, porot ja karhut. Ja toivottavasti tulevaisuudessa nämä kaikki luontokuvamatkailut vetää niin paljon porukkaa, että me voimme myös poropaliskunnille korvata näistä katselukojuista jonkun verran rahallisesti. Että tämä niin pitkä näitä kahden taulun välillä paimenee. Että molemmat mahtuu Kuusamoon ja molempia tarvitaan. Ja sitten lyhyesti sanottuna, että jos riekko on tässä tilanteessa nyt, niin mehän voimme omilla ratkaisuilla vähentää sitä painetta siihen riekkoon, koska toisaalta myös ilmastonmuutoksen näkökulmasta niin, että Kuusamon yläkoulu on
yksi lumien varmimpia alueita myös tulevaisuudessa, että täällä voi olla myös Riekolla se yksi viimeinen saareke, missä selviytyy. Että siinä mielessä auttakaa me tätäkin lajia. Mutta kiitos tästä esityksestä. Joo, mä, kyllä porokuuluus on ihan mun mahdollisuudelle. Mä vieraan liittokilainen, erityisesti britit tykkää käydä porotarhalla ja vielä löydetään pannattomia poroja, silloin tänään paljon enemmän. Me ei halua sitä vankaa kuvaa tässä, on tietysti tällaiselle vähän niin vakavammille kuvaajille. Arvoisa puheenjohtaja, tässähän pitkälti on nyt elinkeinojen yhteensovittamisesta sitten kyse, kun puhutaan siitä, että miten eri elinkeinoille on mahdollista toimia täällä ja myöskin tässä luontoharrastuksissa niin kuvaaminen versus esimerkiksi metsästysmatkailu ja myöskin kalastusmatkailu. Mutta minusta kaiken avainasia on, että meillä on Kuusamolaista luontoa tuntevia ihmisiä. Ja nyt sitten se yhteistyö, mitä aikaisemmin on tehty luontokuvaajien kanssa, esimerkiksi lintukerhojen puitteissa, niin sen toivoisin, että sitä jatkuisi myöskin Kuusamon kouluissa. Että mehän yritämme opettaa siellä opetusryhmän mukaisesti tuntemaan paikallista luontoa, mutta aina se sitten asiantuntijoiden tuominen siihen koulun rajapinnalle, niin se on arvokas asia, että toivoisin, että semmoinen jatkuu. Mutta sitten toivomuksen jälkeen tärkeä kysymys, kun otit tämän someen, niin mikä se mahtaa olla Olli Lamminsalon Twitter-osoite, kun ei löydy millään tuolla? Ei ole, ei käytä sitä. No niinpä niin, kun me siinä Twitterissä välitettäisiin niitä kuvia, eli kannattaisi mennä tähän somemaailmaan sitten ihan täysillä mukaan. Aika on todellakin rajana, käytän kahta, eli Instagramia ja Facebookia. Instagramia käytän ehkä enemmän Kuusamon neitsäfotografian alla. Hammoisen pallon, koska se on yritys, tai ehkä meidän tuollainen niin brändi. Kaikkea ei kerkeä. Kestä. Helppo siirtää sinne sillä ohjelmalla. Pari tuntia lisää vuorokautta, niin heti lähden. No niin, viimeinen kiitoksia tästä. Ja viimeinen kysymys. Valtuutettu Murto. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos Olli erittäin hyvästä esityksestä ja mahtava koko luontokuvaus. Systeemi, mikä Kuusamossa on, ja sillä on pitkät juuret ja pitkät perinteet, ja Hannu Hautala, joka istuu tuolla ylhäällä, ja sitten Varmaan, ja sinä, että olette tehneet loistavaa työtä. Ja sitten jos ajattelen sitä, että miten te myöskin olette tehneet, niin te olette paljon tämän maailmalla messuille, ja omikseen ja omilla rahoituksillakin, ja sitä sanomaan eteenpäin. Niin miten sä näkisit, että koska laji on sellainen, että se on hyvin vahva, hyvinvointiin liittyvä asia myöskin. Eli nyt jos maailmanvinkkelistä katsotaan tänne pohjoiseen ja haetaan niitä luontokokemuksia, niin ne on niitä perinteisiä luonnossa liikkumisen tapoja. Meillä täällä koskenlaskuja, melonta ja patikointi. Ja sitten tämä luontokuvausasia, hiljaisuuden kokeminen, istuminen hiljaisesti liikutaan ja kuvataan ja havainnoidaan luontoa. Montako yrittäjää mahtuisi tänne, koska nyt sä sanoit, että jossakin muualla on tehty markkinointia paremmin, mutta sitten jos mä ajattelen, että meillä on täällä Kuusamossa ja Rukalla 60 ohjelmapalveluyritystä, niin harvalla niistä yrityksistä on suoraan, jotka on seikkailu edellä, niin on luontokuvausta. Eli montako tällä hetkellä nyt teitä on ammatikseen luontokuvausyrityksille? Ketkä nyt leipään saattaa tavalla tai toisella, niin kyllä se on alle 10, siis ihan suoraan luontokuvaukseen liittyy sitä. Montako sä sanoisit, että voisi mahtua meille, kun tulee koulutusta ja oppaita lisää? No varmaan 10, totta kai mahtuu. Eli tämähän ei ole varmaan alkuvaiheessa, eikä kaikille ympärivuotista koko ajan, mutta tämähän kasvaa. Tämähän on, mitä tulee tuohon niin harrastajien määrään, niin se on ohittanut golfia Jenkeissä aika päivää sitten. Ja se tulee siitä, että me kaikki tykätään. Ehkä itsestämme me halutaan jakaa se oma kissakuva tai päiväkappelakuva, niin siitä se lähtee, etenee ja kuvat jaetaan sen jälkeen sitä kaverille. Ja niin kuin tuonne on laittanut, niin tuhannet, kymmenet tuhannet näkee näitä kuvia, se leviää joka päivä. Eli se on vain koulutusta kiinni ja lisää kavereita yrittämään. Ja kyllä se vaatii tietynlaista multitaskaamista, tehdään erilaisia hommia. No niin, kiitoksia tästä ja kiitoksia Olli Lammisalo, että pääsit käymään kertomassa vähän meille ja nyt meillekin on sitten vähän valtuutetulla tietoa, missä mennään ja mitä on vähän näitä kehittämistarpeitakin ja kisa kovaa, mutta toivottavasti mekin kuulutaan mukaan. Parhaamme tehdään. Kiitos vielä kaikille. Kiitoksia.